Mulla on tässä video eilen. Tänään on siis 1.12. joulukuun ensimmäinen päivä 2021. Eilen käymästäni rukouksesta, eli keskustelusta Jeesuksen kanssa. Ja tämä on siksi tärkeää tehdä tähän myös videolle, jotta tämän sanoman pohjalta voisi perustella, että miksi on tärkeää mennä Jeesuksen eteen vajaavaisena ihmisenä, joka myöntää, että Jeesus, mä en ymmärrä kaikkea. Mun on vaikea tehdä asioita. Kyse on siis teoista, joita ilman uskoa on kuollut. Niin on vaikea tehdä erilaisia asioita oman ymmärryksensä pohjalta, jos se on vajaavainen. Ja mennä siis Jeesuksen eteen nöyränä ja sanoa, että Jeesus, mä en pysty tekemään näitä asioita koska. Ja sitten kertoo sen hengellisen totuuden, jonka omaksi totuudekseen tuntee ja tiedostaa ja tunnustaa. Ja siksi tässä hengellisessä totuudessa vaeltaessaan ei pysty tekemään määrättyjä asioita, koska epäilee, ei luota ja pelkää. Siksi tämän rukouksen sisällön on ajatellut tähän laittaa. Tämä on rohkaisuksi heille, jotka Jumalan sanassa vaeltavat tässä ajassa, jossa pimeys riehuu maailmassa ja uskovia odottaa vainot vain sen tähden, että he erottautuvat maailmasta ja eivät vaella maailman moraalin mukaan, vaan Jumalan moraalin mukaan, jonka Jumala ilmoittaa omassa sanassaan eli Raamatussa. Kun me siinä sanassa riipumme, me roikumme Kristuksessa ja hänen tahdossaan ja hänen rakkaudessaan. Jeesus sanoo Raamatussa, että joka rakastaa minua, pitää minun käskyni. Ja joka ei minua rakasta, ei pidä minun käskyjäni. Ja Raamatun selkeä ilmoitus on, että me elämme Jumalan sanasta. Jeesus sanoo sen saatanalle ihan suoraan. Ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Pyhän hengen sota asua muun muassa kokonaisuudessaan Jumalan sana. Totuus vyötettynä evankeliumiin, kädessä kilpi. Se on siis Jumalan tahdon ja sananmukaiset rukoukset Jumalan tahdon ja sananmukaiselle vaellukselle. Kädessä miekka, joka on Jumalan sana, eli kaksiteräinen miekka, joka on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, ja on sydänten ja aivoitusten tuomitsija. Ja sitten se miekka, siinä sanotaankin, että se on Jumalan sana. Ja nyt mä menen siihen, että ei tässä tule nyt liian pitkään, niin mä yritin tiivistää. Ja se kypärä, pelastuksen kypärä on Jumalan sana, koska me vaellamme, olemme alistaneet ajatuksemme Jumalan sanalle ja pidämme Jumalan sanaa totuutenamme, jossa me pyhitymme. Niin kun meidän ajatukset on alistettu, että Jumalan sana on totuus, niin me se typerästä kimpoaa saatanan juonet ja kaikki valheet, koska me tunnistamme valheen hengen, koska ajatuksemme on alistettu Jumalan sanalle. Ja Jumalan sana on se totuus, johon meidän ajatukset pitää taipua ja nöyrtyä ja ojentautua. Ja silleen me tiedämme, kuka meille puhuu, koska ne valheet ei ole Jumalan sanan mukaisia. Hyvä. Ja tässä nyt se mun kirjoitukseni, joka on siis keskustelu Jeesuksen kanssa ja selvennys siihen, mitä minulle puhuttiin. Äsken olin tämä, siis tein eilen viimeinen päivä marraskuuta 2021. Äsken olin rukouksessa ja sanoin Jeesukselle seuraavaa. Jeesuksen tahdon mennä kuntouttavaan työhön, sillä korona riehuu, pahenee, eikä rokotteet auta. En tahdo mennä sinne, sillä on olemassa määrättyjä lakeja, joita myös sinun tulee totella. Tähän kohtaan mieleeni alkoi tulvimaan kuvia, joita en muista.
kuvien lisäksi mieleeni tuli ajatus, jonka ajattelen tulleen Jeesukselta. Ajatus meni näin. Minä rikon niitä lakeja jatkuvasti, ja sitä kutsutaan ihmeiksi. Jeesus jatkoi. Luotatko minuun? Tähän minä. Tietysti luotan, mutta epäilen saavani tartunnan, koska olen pelkkä ihminen, ja sinun lakiesi mukaan ihmisen kuuluu saada tartunta, mikäli koronan saa. Tähän Jeesus sanoi. Minä rikon näitä lakeja jatkuvasti. Luotatko minuun? Minä. Luotan, mutta en tahdo mennä kuntouttavaan työhön, jossa on koronan. Jeesus jatkoi. Heidän ympäriltään, jotka minun käskyni pitävät ja elävät sanojeni mukaan, kaatuu tuhansittain ihmisiä, mutta omani pysyvät pystyssä, sillä he elävät parannuksessa ja minä pidän heistä huolen. Minä olen ihmeitä tekevä Jumala ja minä pidän sanani. Tässä kohtaa minua alkoi naurattamaan omat epäilykseni ja sanoin Jeesukselle. Hyvä on. Minä otan vastaan sen, mitä saan, ja menen kuntouttavaan työhön. Ja vaikka edes rokotteet eivät pelasta, ja en niihin voi luottaa, sinä Jeesus olet pelastaja, ja sinuun minä voin luottaa. Tähän Jeesus sanoi. Ota tämä vaikka haasteena, ja haasta minut. Mene sinne, minne minä sinua vien, ja haasta sinä minut. Katso, sairastutko koronaan, ja pysynkö minä omieni sanojen takana. Haasta minut totuudella ja huomaat, etten minä petä. Minä olen uskollinen Jumala, enkä omia sanojani voi kieltää. Tähän minä sanoin nauraen. Kiitos Jeesus. Aamen. Ja sitten tähän Raamatun kohtien muut pari, jotka tukevat tätä rukousta ja Jeesuksen rukousvastauksia. Psalmi 91.1. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjoissa yöpyy, se sanoo. Herra on minun turvani ja linnani, hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta. Et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päivä sydännän häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei sinun satu. Sinun silmäsi saavat vain katsella ja nähdä, kuinka jumalattomille kostetaan. Sinä, eikö sillä, sinä olet Herra minun turvani, korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus, eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen ylitse, sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönsä. Kun hänellä on ahdistus, minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastuksen. Johanneksen evankeliumi 15.13. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Johanneksen evankeliumi 15.3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Johanneksen evankeliumi 15.7. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Ja tähän loppuun mä haluan sanoa, että minä en luota siis niin kuin tästä rukouksesta Jeesuksen kanssa käydystä keskustelusta kävi ilmi, että en luota rokotteiden tuomaan turvaan. Olen kuitenkin rokotteen ottanut ja otin sen marraskuun alussa 2021 ja otin sen, koska uskon rokotteiden tulevan pakolliseksi. Ja pian esimerkiksi sinne kuntouttavaan työhön olisi mahdotonta mennä, jos ei rokotetta ole. Eli pakollisiin
pakolliseen passiin. Siihen vedoten otin sen rokotteen. En pelkää siis koronaa, enkä pelkää rokotetta. Mutta tieten tahtoen, niin kuin tässä rukouksessa kävi ilmi, en tieten tahtoen tahdo kuitenkaan sinne mennä, koska uskon, että korona on totta. Ja tässä rukousvastauksessa Jeesus antoi sitä rohkeutta mulle lisää. Hän pitää huolen omistaan, jotka vaeltavat hänen käskyissään ja hänen sanansa mukaan ja rukoilevat myös niiden sanojen ja käskyjen mukaisia rukouksia, eli avun pyyntöjä, hänen sanojensa ja käskyjensä mukaiselle vaellukselle. Kiitos Jeesus. Aamen.